Joo, no jännittääkö sinua yhtään se, että tässä meidän välissä on nyt Hymy-lehden numero? Kannessa Kyllä. Viktor Klimenkon kuva ja tekstiä "Tämän jutun takia minut ristiin naulitaan". No se nyt on sellainen provosoiva lause, jota mä en ole sinne pyytänyt, enkä mä ole sitä oikein sitten. Mutta jännittää sitten tietysti se, että mä olen huomannut, että ihmiset ovat reagoineet siihen voimakkaammin, mitä odotin. Ja jännittää ja huolestuttaa se, että ihmisillä on sittenkin suurimmalle osalle jäänyt väärä mielikuva. Niillä on ihan väärä käsitys, että tässä se ollaan sitten. Sanoit mitä tahansa, niin ihmiset tuntuvat ajattelevan sitä, mitä he jo ajattelevat. Että heidän ajatusmaailmansa muuttaminen on järkyttävän vaikeaa. Okei, Viki, tämmöinen kysymys, joka on tullut meille tämän ohjelman tiimoilta. Paljonko sulle maksettiin tästä jutusta Hymylehteen? Ei, mun tietääkseni lehdet eivät nykyään enää maksa artikkeleista mitään. Ne on menneitä aikoja. Lehdistömoraali on muuttunut aika rajusti. Mä muistan, että mulle tarjottiin aikamoisia summia silloin aikoinaan iskelmälaulajana, kun esiinnyin tuolla, jos he olisivat saaneet tulla valokuvaamaan minun ensimmäistä poikaani. Joo. Ja valokuvaamaan lapskatrasta vaimoni kanssa. Se oli aika hyvä summa. Ja ajattelin, miten viattomalla sektorilla vielä vain näyttää perhettä, niin siinä kuvassa kertoo, lupasivat kirjoittaa hyvän. Mutta nykyään, jos jotakin törkeyksiä ja tämmöisiä, niin eihän ne maksa mitään paljastuksista. Joo. Ei ne nykyään, en mä usko sitä. Joten sulla ei siis ollut mikään tämmöinen rahamotiivi, kun sä lähdit tekemään tämmöistä juttua Hymyn kanssa. Tämä on aika vahva juttu. Hymylehti on yksi edelleen Suomen luetuimpia aikakauslehtiä. Ja lähes joka toinen tai joka kolmas suomalainen jollakin tavalla tietää jotakin sun rajuista kannanotoista. Joo, no se, että se on Hymyssä, niin se tekee sen jo aika merkilliseksi koko asian, koska kyllä Hymy kieltämättä on sellainen terkistelijä luonteelle sopiva lehti, että se artikkeli tuodaankin sieltä esille sillä tavalla, että pitää ikään kuin panna parta päälle ja pipo oikein syvälle päähän ja hiipiä kiskalle hakemaan sen lehti. Että tämmöinen maine ihmisillä on Hymystä ja kuitenkin ne sitä ostaa. Joo. Että sehän tietysti värittää heti sen artikkelin, ne kulissit värittää sen artikkelin tietynlaiseksi. Se on ikään kuin ennakkoasenne, niin siinä mielessä Hymyhän on erittäin huono tiettyjen asioiden selvittämiseen. Ja tämä on varmasti, ehkä Hymy on, niin kuin jotkut sanoo, että se on täysin väärä lehti tämän asioiden hoitamiseen, mutta siitä nyt ei tänään kannata keskustella, koska se siellä on jo. Joo, tämä on otsikko sanoo näin, että Viktor Klimenko räjäyttää helluntailiikkeen. Ja ingressi kuuluu näin. Helluntailiikkeen kärkimies Viktor Klimenko räjäyttää pommin helluntailiikkeessä. Tämän haastattelun jälkeen hänellä tuskin on enää sananvaltaa tässä uskonnollisessa liikkeessä. Hyvät kuuntelijat, meillä on tänä iltana, niin kuin aina ohjelmissamme, suora linja Radio Lohen studioon. Ja tänä iltana kaikki toimii sillä tavalla, että Pirkko Huhtanen päivystää puhelinta 857 2266. Numero vielä kerran 857 2266. Ja tähän numeroon olet oikein tervetullut soittelemaan tänä iltana. Mikä tahansa on kannanottosi, kysymyksesi, mielipiteesi siihen, mitä ohjelmassa kuulet. Soittele, lähetä meille joko viestiäsi tai jos haluat jutella Viki Klimenkon kanssa henkilökohtaisesti tämän ohjelman puitteissa, niin siihenkin löytänevät mahdollisuudet. Numero 857 2266. Mennäänpä takaisin, Viktor Klimenko, tähän tarinaan. Mitä tämä tällainen Hymyn otsikko räjäyttää helluntailiikkeen nyt oikein tarkoittaa? No tietysti. Mistä lähinnä on kysymys? Mitä tapahtuu helluntailiikkeessä? Sinä olet itse helluntailainen, eikö Ja mitä nyt on tapahtumassa, kun sinä olet räjäyttämässä tätä liikettä? En mä usko, että se ainakaan mun räjäytykselle miksikään muutu, enkä mä ole koskaan ajatellutkaan, että minä pystyn räjäyttämään. Tämä on ilmeisesti sitä juuri Hymyn linjaa. Ei tämä ole mikään niin kuin moite Hymylle, vaan tämä niin kuin on se Hymyn linja, että räjäyttää sellaisia upeita otsikoita. Ja senhän mä oon aina tiedä, mä oon itsekin ollut mainosalalla, eihän se minua, mä oon immuuni sellaisilla asioilla, mutta mä ymmärrän niitä ihmisiä, jotka eivät sitä ymmärrä. Ei tässä ole kysymys mistään räjäyttämisestä. Ja se, mitä inglisissä lukee, niin eihän mä sitä ole sanonut. Se on toimittajan mielipide.
Ja tämä on puhtaasti mielipidetasoilla. Että Okei. jos toimittaja on sitä mieltä, niin sitten täytyy antaa vapaus myöskin lukijalle, että hänkin saa olla jotakin mielipidettä. Okei, mutta mitä mieltä on Viktor Klimenko itse? Mistä on kysymys? Täällä jutun lopulla on tämmöinen jälkikommentti. Onko tämä sun omaa tekstiä? No se on mun omaa tekstiä. No tämä on sun omaa. Paljastukset ovat saaneet minut lamaantumaan. Esille on tullut jo liiankin monta totuutta, joita aikaisemmin pidimme valheena. Mitä tämä tarkoittaa? No tämä on sitä asiaa, mikä on niin sanottua perheen sisäistä asiaa. Ja siinä mä olen ottanut ihan neuvoista vaarin, että ne me hoidetaan sisäisessä piirissä. Ja se on sieltä päin vavahduttanut minut. Joo. Se on avannut mun silmäni, että ei tässä kaikki pyhimyksiä ollakaan. Joo. Ja niitä asioita mä en ole edes ollut tuomassa julkisuuteen. Vaan siinä niin kuin paljastan sen, tai oikeastaan haluan sanoa sillä, että en mä ole tätä asiaa tyhjästä temmannut. Että siellä takana on, se vaikuttaa hyvin vihjailevalta ja sekin on huono puoli tietysti, että siinä vihjaillaan jotakin. Mutta minä olen tullut siihen tulokseen, että ne asiat, joita mä tiedän, niiden kertomusten perusteella, mitä mulla on ja mitä mä oon itse kuullut ja mitä mä itse nähnyt, niin mä pidän niitä aika järkyttävinä. Aika järkyttävinä. No mitä nämä järkyttävät asiat ovat? No niin kuin tuossa mä sanoin, niin odotan, että se liikahtaisi sillä tavalla, että asianomaiset itse kertoisivat sen. Se on kaikkein olennaisinta. Okei, mutta puhut sä nyt esimerkiksi rahasta tai puhut sä vallasta, tai mikä on tämä tämmöinen juttu, joka saa sut itse kokemaan sun sydämesi syvyyksessä tuskaa ja ahdistusta siinäkin määrin, että sä otat tällä tavalla kantaa, niin kuin tässä jutussa tapahtuu. Kato Viki, mä lähden liikkeelle siitä, että meillä on kuuntelijoita, jotka ei ole samaa perhettä kuin sä oot. Joo. Meillä on kuuntelijoita, jotka ei ole edes välttämättä kristittyjä. Ja nyt on kysymys siitä, että meidän pitäisi voida jokaiselle kuuntelijallemme, siihen katsomatta mikä on hänen statuksensa hengen elämän alueella, niin pyrkiä selventämään yksi perusasia, joka on tämä. Onko usko mielekästä? Onko usko Jumalaan todellista? Onko kristillisyys todellista? Oletko sinä, olemmeko me, jotka sanomme olevamme kristittyjä, olemmeko me huijareita, petkuttajia, ollaanko me ihmisiä silmään sahavia tyyppejä, miksi me teemme mitä me teemme, mikä on todellista kristinuskossa? Mikä on todellista suomalaisen kristillisyyden kentällä? Mitä tulisi varoa, mitä tulisi tarjota toinen toisella? No, se on aika laaja kysymys. Ensinnäkin kristinusko ja usko Jeesukseen, se ei ole huijausta. Se on varma asia. Jeesus on olemassa, hän on ylösnoussut ja terve usko totuudessa kulkiessaan kasvattaa terveitä ihmisiä. Mutta sen lisäksi Raamattu todistaa itsestään, että teidän keskuudessa ne on ja ilmestyy meistä lähteneitä. Lammasten vaatteissa olevia raatelevia susia, jotka eivät laumaansa sääli. Ja tämä on unohdettu täysin. Tämä on semmoista omaa hyväisyyttä, on niin kuin, se on semmoista aktiivista unohtamista. Ei ole haluttukaan ymmärtää, että eihän meidän keskuudessamme ole. Ja näin minäkin halusin alusta saakka, että eihän se voi meidän keskuudessamme olla. Mehän olemme ehdottomasti tämä oikein, että ne on vähintään niissä jos yleensä pahuutta löytyy, niin se ei ihan meidän liikkeessä, vaan se on naapurissa. Että menkää katsomaan tuohon naapuriseurakuntaan, siellähän se kaikki pahus, eihän se meidän keskuudessamme. Ja tämä on niin kuin tyypillistä ja tästä minä itse syytän itseäni. Ja siitä se shokki tulee, että ei usko sitä, mitä Raamattu sanoo. Raamattu sanoo, että se on teidän keskuudessanne ja teistä lähtöisiä. Ja nämä valheveljet sitten paljastuvat ainoastaan hedelmistään. Valheveljen yksi kirkkain olemus on, että he ovat lammasmaisia, luotettavia sanassaan, puhuvat totta, mutta eivät tee, vaan tekevät sen pimeydessä. Ja jotta se ei mikään paljastuisi, niin sitä salataan. Siis salailun henki on heti se, mikä pitäisi, että hei, täällä nyt salaillaan jotakin. Se pitäisi olla jokaiselle uskovalle hälytyskello. Me olemme valkeuden lapsia. Meillä ei ole mitään salattavaa. Meidän keskuutemme saa tulla kuka tahansa. Me näytämme kirjanpitoa, me näytämme kaikki heti. Se on kestettävä päivänvalo. Tämä on se lähtökohta ja tästä Raamattu puhuu. Ja jos meillä on jotakin salattavaa, niin soppa syntyy. Aina meidän keskuudessamme niitä, jotka haluaa penkoa, syöttäkiä. Ja kun meillä nyt salaillaan selvästi jotakin, niin mä ymmärrän sen, että ihmiset hermostuu. Mutta ei tämä ollut suora vastaus sun kysymykseen. Tämähän oli vaan osa sitä asiaa. Mutta sen mä niin kuin halusin sanoa, että
meidän keskuudessamme on niitä. Puhutko nyt meidän termillä nimenomaan sun hengellisestä omasta kotiliikkeestä, helluntainäytöksestä, vai puhutko yleisesti kristitystä? No yleisesti kristitystä, koska Raamattu on kaikille tarkoitettu. No tarkoitatko sä Raamattu niin kuin ennakoi jopa sen, että tämmöistä väkeä tulee olemaan jokaisessa seurakunnassa, jokaisessa uskovia laumassa? No näin Raamattu antaa ymmärtää. Raamattu ei puhu minkään erikoisen nimisistä seurakunnista ja sano, että sen nimisissä herätysliikkeissä tai seurakunnassa sitä sitten ei ole. Vaan jokaisessa seurakunnassa, jossa luetaan Jumalan sanaa, on otettava tämä huomioon. Meistä lähteneitä, meidän keskuudesta. Niinhän siinä Raamatussa lukee, jos sinä luet. Eihän se lue, että teidän keskuudessanne. Sinä luet Raamattua ja katsot kadun yli toiselle puolelle seurakuntaa ja sanot, että ei meillä, vaan heidän keskuudessaan. Joo. Tämä on se suurin virhe, ja tätä käyttävät juuri nämä niin sanotut Raamattun nimittämät valheveljet. Käyttävät hyväkseen juuri, että ei suinkaan meidän keskuudessamme, vaan osoittavat mielellään toiseen suuntaan. Se on aina, että tuolla päin on. Ja heillä on myöskin taipumusta sanoa, että rauha, ei täällä ole mitään hätää. Ei mitä, kaikki on kunnossa. Ja tästä tämä lähtee sitten tämä soppa, jos ei sitten kaikki olekaan kunnossa. No onko tämä se, mitä nyt on tapahtumassa parasta aikaa suomalaisen kristikunnan piirissä? Tämmöinen itsekritiikin esille tuleminen, tämmöinen pyrkimys juuria myöten selvittämään, mikä on aitoa ja todellista ja mikä on, niin kuin sanot, valheveljen touhua. Ollaanko me jonkinlaisen reformaation, uskonpuhdistuksen kohdissa parasta aikaa Suomessa? Vaikuttaa, että koko yhteiskunta on sellaisessa käymistilassa. Se heijastuu niin monilla tahoilla, että sen takia mä ihan mielelläni laittaisin sen kokonaispakettiinkin. Koko maailmassa on menossa jonkinlainen perestroikan henki. Totta. Ja siihen on selvä merkki, että sukupolvenvaihdos, sen mä tiedän, että herätysliikkeessä ja kirkkokunnissa, missä tahansa, on valtavia paineita sukupolvenvaihdosta. Nuoret ei enää nielekään kaikkea, mitä sanotaan pöntöstä, vaan he kyselevät, että me halutaan nähdä vähän dokumenttiakin. Ja nyt törmäävät, nuoret ja vanhat törmäävät, koska vanhoille se on ikään kuin arvovalta kysymys, että mitäs nuo nulkit nyt tuolla kyselee, että eikö ne heille riitä, mitä me puhumme. Ja tämä ärsyttää nuorta yleisöä ja nuoria uskovia. Nuoret uskovat haluaa tietää, että näyttäkää meille. He ovat valveutuneita, heitä on koulussa koulutettu jo, että tämä on asia ja tässä on paperinippu. Sitten katsotaan, että toimiko puheet ja toimiko teot yhdessä. Ei tämä ole enää sellaista lammaskatrasta, joka uskon varassa vaeltaa. Tietysti en tarkoita Raamatun uskon varassa, vaan tämä on sen verran valveutunut, että he haluavat tietää tarkempaa. Ja tämä aiheuttaa tietysti sellaisia paineita, että uskon, että monille vanhemmistovelille on hyvin kiusallista, koska hekin ovat päivähommissa, niin ne sais juosta jatkuvasti kuule näyttämään kaikille jotakin. Että ei sekään tietysti ihan ole ratkaisu, että pitäisi kaikkia asioita penkoa, mutta tämä on ajan ilmiö, niin kuin sanotaan. Samalla tavalla kuin poliittiset puolueet ovat joutuneet nuorempien nousukkaiden pyöritykseen ja heiltä kysellään, niin tämä sama ilmiö on hengellisekin sektorilla. Meillä on tässä koko ajan puhelin soimassa. No täällä on väkeä, joka soittelee hurjasti ja kovasti, mutta vielä linjoille mahtuu. Toistaiseksi meillä ei ole soittajia, jotka haluaisivat puhua sun kanssa henkilökohtaisesti radio-ohjelmassa. Mutta meillä on soittajia, jotka jättävät sulle viestejä. Ennen kuin mennään näihin viesteihin, niin vielä kerran numero 857 2266. 857 2266. Tähän numeroon voit soittaa. Puhelimessa on vastaaja, ei mikään kone, vaan ihan elävä ihminen, joka kuuntelee, mitä sinä sanot. Jos jätät viestiä Viki Klimenkolle tähän ohjelmaan, niin viestisi kirjoitettuna saavuttaa meidät täällä studiopöydän äärellä. Jos haluat jutella kanssamme ohjelmassa, niin sitäkin mahdollisuutta toki on tarjolla. No niin, muutama helluntai-seurakuntaan kuuluva sisar soittaa ja rohkaisee ja sanoo rukoilevansa Vikin puolesta. Se on hyvä asia. Puukoon rohkeasti, sanovat nämä soittajat. Olkoon kyse rahasta tai vallasta. Niin, mutta ne ovat molemmat, ne on aina yhdessä. Ne on aina yhdessä. Nimittäin se on selvää, että ei kukaan ihminen himoitse rahaa. Hän tarvitsee rahaa saadakseen valtaa, koska sen jälkeen raha on hänen. Joo, ei raha itsessään mitään, mutta ilman rahaa ei ole kukaan koskaan saanut valtaa.
Että ne on kaksi asiaa, että Eli raha niin kuin on semmoinen kanava, joka kuljettaa valtaa. Rahalla päästään valtaan, sinut ostetaan. No esimerkiksi, tämä on jännä juttu nyt, nyt mun täytyy vähän tarkistaa sun näkemyksiä tässä näin. Oletko sä sitä mieltä, että tällaista vallan ostamista rahalla tapahtuu kristillisessä kuviossa? Ehdottomasti ja piste. Sä oot vielä oikein tavuviivoja tuohon sanaan. Ehdottomasti. Se näkyy selvästi. En mene osoittamaan sormella mihinkään herätysliikkeeseen tai kirkkokuntaan päin, mutta mä sanoisin tällaisen. Suurella suulla julistetaan evankeliumia ja ollaan potruja poikia, mutta jos yksikään ei uhraa, homma muuttuisi heti. Homma muuttuisi kellossa välittömästi. Nimittäin se, jolla on valta, se valta pysyy rahalla pystyssä. Jos hänellä ei ole valtaa, tai jos hänellä ei ole rahaa, hänellä ei ole valtaa, ja silloin ei kukaan kuuntele häntä. Tämä on ihan paradoksaalista. Mä olen itsestäni huomannut sen. Minulla ei ole rahan valtaa ollut nyt evankelistana tehdyssä, mutta mulla on aivan selvästi ollut valta. Maine, mikä mulla on. Sillä mä olen saanut puhua puppua monta kertaa pöntöstä. Ja moni uskovainen voi ihan varmasti lähettää ne kasetit, jotka ovat niissäkin kokouksissa äänitetty, missä mä olen vasta uskoon tullena todistanut väkevästi Jeesuksesta. Siinä on ollut aitoa todistusta. Mutta jos joku Raamattua seurata olisi pikkasenkin kutsunut, niin hänen olisi pitänyt esimerkiksi Raamatun neuvojen mukaisesti nousta heti siellä seurakunnan kokousta. Rakas veli Viki, nyt meni pikkasen pieleen, kun ei Raamattu ihan nyt noin sanonut. Mutta mun annettiin soittaa suuta vaan siitä syystä, että mä vedin niin valtavasti väkeä paikalle. Minulla oli valta saada väki paikalle, ja sen hintana oli veljien, jotka seisovat mun takana. Vanhemmistoveljen ja uskovien veljen vastuu on vasta syntyneistä lapsista katsoa, miten he kasvavat. Ja heidän kasvatuksensa on sanalla. Sanalla kasvatetaan. Mutta kun ne näkee, että Vikillä on valta saada väki paikalle, siellä oli 10-kertaisesti, 50-kertaisesti enemmän kuin normaalissa kokouksessa, niin siinä vaan hyöty ja vahinko pantiin sille, että antaa se nyt puhua, kun täällä on väkeä. Eli sitten herää kysymys, no mikä siinä nyt oli niin tärkeää? Se väkimäärä, miksi oli tärkeää, että se oli paljon väkimäärää? Tästähän voidaan lähteä sitten spekulatiivisesti ajattelemaan eteenpäin. Mutta kyllä mä tämän vallan tiedän. Minulla on valta, koska mä sain tämän vallan ammattini kautta. Musta tuli julkis. Mä vedän väkeä paikalle. No sä olit julkis ennen kuin sä edelleenkin. Mä olin edelleenkin julkis, koska se on eräänlainen käsittämätön ilmiö, joka alkoi 50-luvun loppupuolella. Joo, mutta siis nimenomaan se, mikä nyt seurakuntien herätysliikkeellä kiinnostaa, on se, että henkilö on julkis ennen kuin hän on uskossa. Ja sitten hän tulee ja hän vetää sillä julkisuudellaan ihmisiä kuuntelemaan evankeliumia. Tämä on kai se lähtökohta, mistä kyllä se on. Mutta niin kuin sanot, niin varmasti ongelma on myöskin siinä, että tämmöinen julkisuuden henkilö tuntuu pääsevän kuin sormien lävitse paljon helpommin kuin tavallinen katukäännynnäinen. Ehdottomasti. Mä voin sen sanoa, että ainakin minä pääsin. Eivät kaikki ole päässeet, mutta kyllä mä pääsin. Ja tämä on kipeä asia varmasti monelle veljelle. Ja mä en käytä tätä keppihevosena nyt, että mä syyttäisin jotakin. Me olemme kaikki kollektiivisesti syyllisiä, jotka ovat sallineet minun kohdallani tämän asian. Veljet ovat aika rohkean tempun tehneet, koska mulla on selvästi todistusaineistoa siitä, että joku toinen, joka ei ollut niin julkis, lensi kuin leppäkeihäs saarnapöntöstä. Ja oli pitkän aikaa hiljaa, kun tuli töpättyä. Jopa saarnamiehen tasolla, joka on saattanut olla Jumalan valtakunnan työssä jo 20-30 vuotta, kun hänellä on sattunut lipsahdus. Hänellä on tullut ikään kuin näkemys Raamatusta, sellainen uusi löytö, jota hän on sanonut, nyt Jumala on avannut mulle, ja hän on rohkeasti sen pöntöstä julistanut, mutta sitten yhtäkkiä tämä niin kuin herätysliikkeen tai kirkkokunnan perusoppi törmää siihen. Niin tämä veli on lähtenyt kävelemään, pantu kävelemään, kun hän on kokonaisoppia vastaan noussut, vaikka olisi ollut 30 vuotta saanut. Mutta mä teen jo 5, 6, 7 vuoden aikana, mä tein sellaisia perusnäppäyksiä mun saarnassani, että mun olisi pitänyt lähteä käkkään jo aikoja sitten, mutta ei. No minkälaisia perustettauksia? Liittyykö nämä profeetalliset? No ensinnäkin tässä on tällainen, nyt oli ihan hyvä, että se mentiin tähän asiaan. Mulla oli jämähtänyt päähän. Enkä mä perus sitä vieläkään. Se on edelleenkin jämähtänyt sinne päähän, että se profetia, jonka minä halusin kaikkien ihmisten tietoisuuteen. Sano pari sanaa siitä. No se on, mitä on pengottu jo tätä useiden muiden kautta tullut, mutta ennen kaikkea minuun syvästi koskettanut näky 4,5-vuotiaan poikani näky, miten Suomi miehitetään ja miten käy Pohjoismaiden. Ja tätä minä sain sitten julistaa, vaikka
aivan selvästi minulle annettiin niin sanottua vinkkiä veljen taholta, että se ei oikein ole hyvä tuoda sitä esille. Ja sitten kun mä yritin varovasti puhua miksei, niin veljet eivät halunneet loukata mua, vaan pyörittelivät sitä taas niin kuin pilliriä ja kauniisti, että minä vaan loukkaantuisin. Että se nyt ei kai sit ihan niin taidakaan olla ihan Jumalasta, että olisi parempi, että olisit hiljaa. Mutta kun mä vähän itsepäisesti vein, niin tässähän veljet sitten syyllistyivät omaakin linjaa vastaan. Jos herätysliike on sitä mieltä, että se ei ole Jumalasta, niin eikö totuus ole tärkeämpi kuin väkimäärä? Heidän olisi pitänyt panna minut kävelemään, jotta mä olisin sitten ehkä mennyt itseeni ja miettinyt, onko se Jumalasta vai eikö se Jumalasta. Tässä on niin kuin mä olen kasvanut jatkuvassa ristiriidassa. Ja tämä on paljastanut minun oman kriisini meidän herätysliikkeemme sisällä. Meidän herätysliikkeemme ei toimi loogisesti, oman oppinsa mukaisesti. Ja tämä on aiheuttanut minut, nyt syödään sitä soppaa. En mä puolusta itseni. Mä pyydän anteeksi kaiken, mitä mä olen tehnyt. Mutta niin kuin eräs sellainen veli, joka huolestui, niin sanoi, Viki, sä oot mennyt vähän skutsiin. Mä sanon, no sitä mä olen tässä epäillytkin, mutta tehän olette minut opettaneet tällaiseksi. Mähän on teidän keskuudessaan oppinut olemaan. Mehän ollaan saunalauteilla keskusteltu ihan muuta, mitä saarnapöntöstä puhuttu. Että tämäkin on vähän kohtuutonta, että me kyllä saarnapöntössä niin sellaisia hurskaita, mutta sitten saunan lautille naureskellaan alttarilla tehtyjä raskaitakin tunnustuksia ja muuta sellaista. Tämä on niin kuin hyvin ristiriitaista ollut, että takanapäin ollaan erilaisia kuin edessäpäin. Ei kaikki veljet. Eihän mä tarkoita, että mutta tämä on ilmeisesti minun heikkouttani ollut, että se on tarttunut mun vaatteisiin sitä aika nopeasti. Eli tässä olisi ollut ehdottomasti, että veljet olisivat ottaneet minut niin sanottuun omituisen tyypin vähän erikoiseen koulutukseen ja kasvatukseen. Että en mä puolustele sitä. Mä sanon, että me ollaan nyt tultu semmoiseen pisteeseen, että minun julkisuuteni on kiusallinen asia. No, ootko sä peruuttamassa ulos tuosta Juhannusprofetia-kirjasta, joka ilmestyi? Montako vuotta siitä onkaan nyt? 3-4 vuotta. 85 ainakin julkaistiin se kirja. En voi enää vaieta. Joo. Okei, no oot sä peruuttamassa ulos siitä? En missään. Sä tiedät, että se on edelleen Jumalan missään sanoma. tapauksessa. Nimittäin siinä on tapahtunut se, jota mä en ole sitten vielä, ja nyt haluaisin sen ihan julkisesti sanoa, että jos joku ei nyt vielä tiedä sitä, niin ehkä olen selityksen velkaa niille, joille se ei ole kirkastunut se asia, että se oli sekä minulle, että ilmeisesti niille uskoville koetin kivi, kun mä sitä julistin ja kerroin siitä. Jälkeenpäin Jumala on sen sinetöinyt, että se on hänestä. Ja tätä mä ihmettelin ja siitä tuli mulle semmoinen pieni kriisi käs, kun mä niin kun nousin Jumalaa vastaan sitä protestoimaan, että minkä takia sä annat varmuuden ja todistuksen, että se on sinusta. Vasta jälkikäteen, että enkä mä sitä kirjaa olisi pannut jos kuin ja mitähän jos, siis kun monet kiinnittivät siihen kirjaan semmoisen huomioon, että mä jahkaan enkä ikään kuin itsekään oikein siihen kirjaan uskomaan. Se on aivan oikea reaktio. Sehän olikin mulle koetinkivi. Mä en itsekään jaksanut 100% uskoa siihen, että onko tämä Jumalalta. Ja sen kirjan kautta mähän niin kuin hätähuudolla huusin kentälle, että veljet, tulkaa rintamaan. Kysellään Jumalalta, onko tämä Jumalalta, koska tämä on vakava asia. Ja sen jälkeen Jumala vasta antoi siihen sinetin, että tämä on hänestä. Tietysti tuntui hullulta vähän jälkeenpäin, mutta Jumala itse valitsee sen. Toista nyt, niin kuin mä pyysin sinua tekemään. Ihmiselle, joka on tullut mukaan näihin kuvioihin vasta nyt näiden vuosien varrella, jotka ovat kirjassa ilmestymisen jälkeistä aikaa. Mitä tuossa kirjassa koit, että Jumala halusi sinun välittävän Suomen kansalle viestiksi? Ensinnäkin se tuli niin omituista kanavaa pitkin. Mä lähdin siitä tutkimaan, voiko Jumala näin toimia, voiko puhua. Kaikki merkit osoitti siitä, että ei ole mitään esteitä tälläkään tavalla tuoda sanomaa esille. Joten sitten mä kiinnitin huomiota sanoman laatuun ja vakavuuteen. Sanoma oli erittäin vakava. Se pani herättämään, jos siinä olisi ollut vaan lapseni. Katso, Herra rakastaa sinua ja koita nyt tehdä parannusta sieltä täältä ja rakastakaa toinen toisianne. En varmasti olisi tehnyt tämmöistä kansallista kysymystä siitä. Mutta kun se selvästi alkoi sanoilla, Neuvostoliitto hyökkää Suomeen ja Suomen kautta Pohjoismaihin. Mä ajattelin, tämä on sitä luokkaa, että se koskee kaikkia kansakuntia, kaikkia niitä, jotka ovat kristikansaksi kutsuttavia. Ja jos meidän presidenttimme on meidän Evlut-kirkon pää,
niin tähän koskee silloin puhtaasti koko kansakuntaa. Ja mulle tuli semmoinen pakonomainen tarve, että kyllä kansakunnalla on ainakin oikeus tietää, mitä Jumala haluaa sanoa. Sitten tietysti täytyy lähteä siitä, että jos Jumala tällaista varoittaa meitä, niin meidän keskuudessamme täytyy olla jotakin raskauttavaa kollektiivista Raamatun hylkäämistä. Ei yksilötasolla, vaan kollektiivista. Koska tämä koskee kansakuntaa, niin kansakunta on mennyt vinoon. Ja sen takia se asia vaan vakavoituu ja vakavoituu. Ja nyt mä hätähuutona sitten yritin heittää niille valvovien kristittyjen joukkoon, jotka ovat vielä suolana maassa. Kun Jumala sanoo, mene ja varoita heitä. Jos he tekevät parannuksen, minä kadun sitä. Mutta jos he eivät tee parannusta, minä sallin sen tapahtua. Mutta sinä, jos sinä et mene, etkä varoita heitä, minä vaadin veren sinun käsistäsi. Jumalan sana on niin loogista, ei uskovainen pääse kuule tästä pälkästä sinne eikä tänne. Ja tätä riskiä mä ajattelin, sanokoot mitä sanoo, mutta jos tämä profetia on Jumalasta, niin minä olen sen nyt heille sanonut, niin Jumala ei minun käsistäni heidän vertensä ota. Eli siinä mielessä mä olen ollut hyvin itsekäs ja olen pannut koko elämäni ja koko hengellisen riskiä. Mä oon pannut sen yhden kortin varaan. Sanokoot mitä sanoo, mutta minä en tämän kansakunnan verta rupea käsissäni kantamaan. No nyt on tapahtunut aika paljon 4 vuoden aikana itärajan toisella puolella. Koet sä, että tämä profetia on edelleen voimassa, että sitä edelleen tulee ajatella ja sen puitteissa rukoilla, käydä hengellistä sotaa meidän kansamme puolesta, Pohjolan puolesta? Vai sanoisit sä näin, että Gorbatsov ja Glasnost ja Perestroika ja kaikki tämä on jonkunlainen jumalainen muutos, joka on tapahtunut Neuvostoliiton alueella? Sulan mahdottomuus. Se on sulan mahdottomuus. Niin näyttävällä tavalla tuotu profetaalinen varoitus Jumalalta. Niin näyttävällä tavalla. Tämä jo on Niiniveen kaltaista. Joo. Niin mä uskon, että kun Raamattu on meille esikuvallinen, jos mä olisin nähnyt, että edes palaavat uskovat olisivat nousseet, revässeet vaatteensa niin kuin vertauskuvallisesti, itkeneet, paastonneet ja pyytäneet Jumalaa puuttumaan asiaan, niin ymmärtäisin, että olisi tullut, nythän tämä on ihan pelleilyä. Tämä on täyttä pelleilyä niiltä ihmisiltä, jotka ajattelevat, että jaha, Jumala heittää varoittavan profetian, ja sitten se katselee sieltä taivaasta sukien partaansa. Oho, nyt ne pienet lapsoset eivät uskoneet, mitä minä sanoin. No ei se mitään. Minä nyt sitten kuitenkin muutan sen. Minä en anna nimeäni pilkattavaksi, jos se on Jumalasta. Niin tämmöinen välinpitämättömyys, se panee Jumalan sellaiseen paikkaan, että hänen on kerta kaikkiaan näytettävä sitten tämä. Ja nyt tämän hetkinen tilanne tukee aivan sitä profetaalista näkemystä, jota mä silloinkin näin. Siinähän selvästi sanotaan, Suomi ei joudu sotaan, vaan se miehitetään ilman aseita. Aha. No mikäs tämän mielenkiintoisen tänä päivänä onkaan? Kun jo työmiehiinkin ruvetaan lastaamaan tänne. Sieltä tulee työvoimaan ja suomalaista viedään sinne työvoimaan. Sehän miehitetään ilman muuta, jos halutaan näin tulkita. Siellä takana on jotakin. No onko tässäkään mitään järkeä, että avaimet käteen ruvetaan panemaan jotakin kanavaa kuntoon Keski-Suomessa? Mä selasin äkkiä yhtä mappia ja katsoin. Eräässä profetiassa on jonkun ihmisen kautta tullut. Jyväskylän ympäristöön tulee erikoisen paljon näitä desantteja. No se siitä, mutta en mä nyt halua siihen puuttua. Kukin ajatelkoon kukaan tahansa, mutta tämänhetkisen tilanteet ei ole muuttanut mun mielipidettäni ollenkaan, vaan se on antanut entistä enemmän mahdollisuutta spekuloida näillä asioilla. Ja spekulatiivisiin keskusteluihin mä nyt tuskin lähden mukaan, että kukin katsokoon sen, koska mä näen sen, että se profetia, joka annettiin, se on annettu, ja jos ei siihen ole keskitytty, eikä sitä otettu vakavasti, niin siitä keskusteleminen on nyt turhaa tässä vaiheessa. No, Neuvostoliiton tilanne. Sä oot käynyt siellä itse viime aikoina aika suurissa yhteyksissä. Kyllä. Pitänyt valtavia kokouksia. No, sekin pitää paikkansa, joo. Mitä tapahtuu nyt Neuvostoliitossa? Mikä on totta, mikä ei ole totta? Neuvostoliitossa on kaos menossa. Joo. Se on totta. Ja toisenlainen kuin Kiinassa esimerkiksi. Niin, ne on erilaisia ihmisiä kuin Kiinassa. Ne ovat, luonteen laatu on erilainen, mutta kaos on menossa. Sen tietää siitä, että kun pikkasen keskustelee ihmisten kanssa, niin neuvostokansalaiset ovat hämmennyksissään, hädissään, ahdistuneita, peloissaan, mihin tämä johtaa. Ja me olemme täysin vääriä ihmisiä arvioimaan, mitä siellä tapahtuu. Ne ihmiset, jotka ovat eläneet siellä vallankumouksen jaloista, ne ihmiset, jotka vielä elävät
Ne, jotka muistavat, että mahtaako sellaista perhettä löytyä, mistä ei joku ole viety keskellä yötä ulos jonnekin. He tietävät, mikä on kommunistinen valta. He pelkäävät kaikkia järisyttäviä tämmöisiä muutoksia. Ja nyt he ovat hämmennyksissään. Me olemme täysin vääriä ihmisiä. Me olemme täysin vääriä ihmisiä tässä vaiheessa arvioimaan, mitä siellä tapahtuu. Minä olen järkyttynyt siitä, että kansat ovat siellä niin järkyttyneitä tällä hetkellä. Mitä he pelkää, sitä mä en tiedä. Mutta ovet on auki esimerkiksi Raamatulla. Tästä ollaan niin valtavaa mieltä. Tästä ollaan niin monta mieltä. Mutta 16 miljoonaa Raamattua ja Uutta testamenttia on mennyt. No, ja se on kiistaton asia. Siitä ei kannata niin kuin pohdiskella, onko se oikein vai väärin. Jos sinne menee, niin totta kai se on hyvä. Erään asia, mitä mun piti sinulta kysyä kyllä, että Patmoshan kävi aikamoisen oikeudenkäynnin silloin. Miksi te olitte hiljaa sen jälkeen? Eikö teidän olisi pitänyt vaatia, että tehän olitte jo profetaalisesti oikein? Jos te kerta meitä löitte silloin, niin pyytäkää nyt edes anteeksi. Että tehän olitte perestroikan alussa. Joo. Miksi te vaikenitte sellaisen hiljaiseksi? Sitä mä ihmettelin. Mä sanoin, kun teitä niin järisyttävällä tavalla mäiskettiin, että olitte suorastaan rikollisia. Niin eikö nyt näitä välkoisia täpliä voitaisiin tässäkin suhteessa vähän korjata? Se siitä. Tänä päivänä me ollaan iloisia siitä, että meillä on aktiivinen raamattu, vienti ja radiotyö ja Armenian avustaminen, kyllä. Kaikki tämä tämmöinen käynnissä. Mutta tosiasia on tämä, että miten pitkään ovet tällä tavalla auki saattavat olla, kuka sen tietää osaa sanoa. Kato, me voisimme myöskin tukeutua profetioihin. Mä sanon tämän avoimesti niin kuin olen kokouksessa kertonut. Tämä on sellainen profetia, jota mä en ole monille kertonut johtuen siitä, että en ole itse jaksanut siihen uskoa. Siitä syystä, että siinä on mainittu vuosilukuja. Joo. Ehkä en näitä vuosilukuja tässäkään tuo esille, mutta voin sanoa vaan, että se vuosiluku, joka mainittiin asioiden liikkeelle lähdöksi, oli paikallaan. Ja vuosiluku, joka mainitaan sen päättymisestä, lähestyy hurjaa vauhtia. Mutta kun Jumala voi pidentää ja lyhentää sitä. Siinä ilmoituksessa, jonka Jumala mulle antoi, se on kirjattuna, mä olen sen kirjannut. Siinä mainittiin, että Neuvostoliiton herätys alkaa sinä vuonna. Ja se kestää 5 vuotta. Ja tämä vuosi on nyt takanapäin. No, se on takanapäin se vuosi jo. Joo. Ovet avautuvat sinä vuonna, ja ne avautuvat täsmälleen sinä vuonna. Sinne tulee 2 herätystä. Valheherätys ja oikea herätys. Mitä tämä valheherätys tarkoittaa? Aika tulee näyttämään sen. Minun herätykseni tulee toimimaan maanalaisten seurakuntien kautta. Ja herätys alkaa silloin, kun siellä on suuria vainoja. Siis herätys ei ole vielä alkanut. Siellä on ilmeisesti menossa sitten se Jumalan ilmoittava valheherätys, joka on käynnistetty propagandan voimalla. Mutta todellisuudessa siellä näennäisesti ilmeisesti valmistellaan, että uskovaisia houkutellaan raamatuilla maanpintaan, rekisteröimisellä maanpintaan, selvästi näytetään heitä houkutellaan maanpintaan, jotta ne saataisiin mahdollisimman nopeasti. Me katsotaan, onko se Jumalasta se profetia, mutta nyt merkit viittaa, että tässä on jotakin, mitä mä sanoin, että kärry käy kovasti. Meillä on puhelinlinja avautunut. Taivaana maanväliltä ohjelma Leo Meller, vieressäni Viktor Klimenko. Kenen kanssa juttelen? No täällä on Hannele. Mä olisin jutellut ton Viktor Klimenkon kanssa. No joo, ihan tässä samassa linjassa niin Viktor Klimenko istuu. Ole hyvä, Hannele. Tässä on Viki sinua varten. Kysypä pois. Joo. Kuuletko mun äänen? Kuulen oikein hyvin. Joo, no hyvä. Niin mä vaan ajattelin, että sä oot ehkä, tunneeko sä sillä, että sä oot niinku jo semmoisessa pienessä kriisissä tällä hetkellä vai? No aivan varmasti. Jos ei tämä aiheuta kuule sisäisiä kriisejä, niin silloin uskovainen on täys puupökkölö ja mä epäilenkin, että mikähän hänen suuntansa on. Nämä on sellaisia asioita, että mä nyt en vertaa itseni siihen, mutta Raamattu tuntee paljon tämmöisiä asioita. Ne profeetat vanhan testamentin puolella, jotka joutuivat viemään niin sanottua sanomaa, jota kansa ei ota vastaan, vaan heidät kivitettiin, niin ne profeetat siellä itsekseen istuvat ja sanoivat, että minä kiroan sen päivän, kun minä synnyin. Eli kyllä se ihmisille aikamoista kriisiä on, kun joutuu semmoiselle alueelle, josta ei sitten tiedä, miten tästä mennään eteenpäin. Kyllä tämä on kova pala, niin kuin sanotaan. Niin joo, kato, mä oon itse kanssa nähnyt semmoisen unen Jumala mulle näyttänyt ja mä näin niin kuin tiedätkö semmoisen, että täällä oli venäläisiä sotilaita, mutta mä oon jättänyt sen sillä lailla, että Herra sitten itse toteuttaa sen. Joo, se, mistä mä niinku halusin sun kanssa jutella, niin oli niinku se, että kun Abraham aikoinaan niinku Sodomassa ja Gomorassa, niin hän kysyi Jumalalta, että säästätkö se sen, jos mä löydän 30, jos mä löydän 20, jos mä löydän 10, niin Jumala ei löytänyt edes 10, että hän olisi voinut säästää. Joo. Että se ei ole niinku,
mä uskon, että me ollaan ihan samassa tilanteessa nyt. No mä uskon kanssa, että me ollaan tavallaan, mutta lohdutukseksi sinulle, jos me nyt tukeudumme näihin profetioihin, niin meidän täytyy aina muistaa, että kaiken takana on Jumalan hyvä tahto meitä kohtaan. Kyllä. Ja sitä paitsi sekin täytyy myöskin muistaa, että saatana on tullut tappamaan, varastamaan, ryöstämään. Eli Jumala ei lähetä tänne mitään miehitysjoukkoja, vaan Jumala haluaa varoittaa, että ellette te tee parannusta ja pyhittäydy ja rupea elämään sanan mukaan, minä Kyllä. nostan varjelevan käteni ja silloin tänne vyöryy mitä tahansa. Hän siis varoittaa, että tänne on vyörymässä jotakin. Niin. Ja mä uskon, että näitä profetioita on tullut, että on aikamoinen joukko, joista Jumala tulee pitämään huolta. Ajattele, kun Jumala niin kuin sanoi, hän sanoi, että te tulette näkemään, mikä on ero vanhurskaan ja sen Amen. välillä, joka ei palvele Jumalaa. Näin se on. Että se tulee, siis, ja mä toivon, että mä uskon, että sä juokset kohti voittopalkintoa ja etkä katso siihen, mitä muut tekee, vaan teet itse niin kuin Jumala. Kyllä, mä oon samaa mieltä. Vaikka sä olisit ainoa, joka tekisi sen. Kyllä mä sanon sulle suoraan, että mä oon aika itsekäs tyyppi. Niin. Ja kyllä mä mielelläni sanoisin ja löysin rintoihini, että hallelujaa Herralle, pääasia, että mä pääsen perille, manköön muut helvettiin. Mennään yhdessä. Niin, mutta kato, kun mulla ei ihan, mun täytyy sanoa avoimesti, että mä oon vilpittömästi huolissaan muista ja kaikista uskovista. Ehkä mun minäkin. Niin, että jos se tulee väärällä tavalla esille, niin sitten pitäisi kyllä kurssia pikkasen muuttaa näin niin kuin verbaalisesti. Mun pitäisi kai se tuoda sitten toisella tavalla esille, mutta mä olen lähtenyt tähän sotaan sen takia, että mä yritän saada jonkun edes herätettyä. Keinot Niin, saattavat olla hyvä. kyseenalaiset. Niin. No, Ollaan me Joosua ja Kaaleb. kokeillaan. No hei hei. Hei. Kuuntelette Taivaan ja maan väliltä ohjelmaa Viktor Klimenko alta vastaajana. Viki, kävitkö Paavia kuuntelemassa? Minä voin jo pahoin, kun näin hänestä pätkän telkkarissa. Sä oot siis tämmönen Paavi-fani, joita on nyt kaikissa piireissä. No voi että, jos emme uskovaiset uskalletta sanoa, että se, joka julistaa sitä evankeliumia, joka ei ole Kristusta, on perkeleestä. Ja kun meidän kaikki viikkolehdet ja kaikki on ollut täys Paavia, ja siinä on kerrottu kaikki ne rötökset, mitä on katolinen kirkko tehnyt vuosisatojen varrella. Ja sen päälle vielä selvästi sanottu, että eivät ne ole sitä katuneet, eivätkä ole päästäneet, ei lutkuja edes pannasta vielä. Niin eikö tämä pitäisi paljastaa, niin mitä se täällä pokkuroi? Ja presidentti ja hala. Siis tämä on sellainen absurdi homma, jota mä voitan. Ja sitten tämä Paavi nostaa kultaisen maljan telkkarissa Suomen televisiossa, joka on täynnä murhattujen verta. Just niin kuin ilmestyskirja sanoo. Tämä on jotakin niin pöyristyttävää. Mutta ei sekään vielä. Tehkööt mitä haluaa, mutta eikö uskoville ole sanottu? Eikö teillä ole rohkeutta sanoa? Ja sinua mä moittisin tässä ilman muuta, koska oikeastaan mun silmäni katolista kirkosta avautui erään kirjan yhteydessä, ja jonka sä oot kirjoittanut julkaissut Paavista, ja se oli aika tyhjentävä ja paljastava. Se oli aika shokki lukea. Nimittäin mä luin sen vielä ihan oikeassa ympäristössä. Olin Roomassa silloin, tai Italiassa. Ja Italiassa sain sen kirjan käteen suomen kielellä, ja lukasin sen yhdessä yössä. Mä ajattelin, että kerta kaikkia. Eihän mulla ole koskaan tiedettykään, että katolinen kirkko on näin hirvittävä. Joten mä ajattelin, että onpa Leo ollut sitten rohkea mies, kun tämmöistä paljastaa. Puhutko tuosta Vatikaanin profetian valossa. Joo. Ja sitten sinä vielä petät, niin kuin mun rohkea. Mä ajattelin, että onpa tässä rohkea mies, kyllä se kirjoittaa uskaltaa, mutta kun Paavi tuli, niin ei kuule siis hävis, kun... No, jättäkö tämä ruma sana pois. Kerta kaikki. Mä olisin odottanut, että Leo Melleri nyt vähintään kävelee yhden kyltin kanssa siellä kirkon edessä ja sanoo, no nyt se itse piru on täällä, koska sä niin väkevästi kirjoitit. Sähän syyllistyt, sähän oot sanan helisyttäjä vaan. Tyhjää puhetta. Eli mulle tulee mieleen, että teet säkin sitä vaan rahasta. Siis sä ajattelet, että nytkin sä vedät vaan rahalla, teen hyvän kirjan, myyköön sitä, mutta kun Paavi on täällä, niin kädet yhteen ja pokkuroitaan sinne. Hyssyn. Se on täällä ja se meni täällä. Sun olisi pitänyt olla siellä sanomassa. Täällä on se itse piru, josta mä tässä kirjassa sanoin. Etkö se seiso sanojasi takana? Teot ovat ainoa todiste, että me seisomme sanojen takana. Kyllä tänne maailmaan juttua riittää. Niin kauan kuin Suomi valmistaa paperia, me voidaan tehdä tänne kirjaa ja huulta ja vielä tehdä senkin temmun, mikä Raamattu sanoo. He puhuvat kyllä totuutta, mutta tekoilansa sen kieltävät. Ja tämä on kaikkein pahinta uskovaisessa. Kaikki puhuu totta ja monet luulee, että uskovat ovat ihan hyviä ihmisiä. Se on totta. Ne puhuvat niin kuin Raamattu sanoo, mutta seuraa heidän elämänsä, se me yhtään heidän tekonsa eivät meitä sanojensa kautta. Ja tämä aiheuttaa semmoisen sekasorron. No se siitä. Sori, nyt vaan, että sanon tässä julkisesti. Toi on Viki hirveän tärkeä asia. Mä oon kyllä ihan parannusta tekemässä. Tee ihmeessä ja kuule... Tästä, jos kuule Herra uuden mahdollisuuden antaa, niin kyllä
näky on nyt toinen. Ajattele, että tanskalaiset. Joo. Musta se oli oikein niin kuin, tietysti tätä nyt ei saa herkutella tällä asialla. Tanskalaiset panivat paavin istumaan pari porrasta alempana. Joo, ei päästä ja paavi oli kansallispyhättöönsä. Joo, ja meidän presidentti, joka edustaa Suomen kansaa, vielä taisi ihan syleillä, jos mä näen oikein. Tai toivottavasti en nähnyt oikein sitä. Ja kansankirkkojen piispat. Voi hyvä Jumala sentään. En mä voi muuta sanoa, että jo on aikoihin eletty. Ja sitten voidaan tähän hännän huipuksi panna vielä sekin, että tämä shokkihoitoahan alkoi varsinaisesti siitä, ja meidän uskovien on rohkaistava sanoa, kyllä mä uskallan sen sanoa, mitä mä mietin, ei tässä mitään salattavaa ole. Mies, joka ei edes häpeä sitä, että hän on viattomia organisaationsa kautta surmauttanut. Hänen kätensä ovat vähintään kyynärpäitä myöten viattomassa veressä. Oli se asia, vai oli hänen ajamansa asia mitä hyvä tahansa. Viattomien veressä kävelee rätti päässä Suomeen. Ja piispat ja presidentit ja kuka siellä onkaan syleilemässä murhamiestä. On jo aikoihin eletty. Eikä vieläkään kukaan nouse sanomaan, Suomi, Suomi, Suomi. Mitä sinä vedät päällesi? Sinä tallaat Jumalan jalkoihisi sillä, että sanot uskovasi Jumalaan, mutta toimit päinvastoin. Jumalattomatkaan eivät tule sellaisia rankaisuja saamaan kuin ne, joille paljon annettiin, jotka paljon tiesivät. Suomi on vetänyt päällensä sellaisia rangaistuksia. Eli jos Suomi miehitetään, niin mä vielä kiitän Herraa, että Herra, etkö sinä tämän enempää meitä rangaissut? Ja jos se vielä verettömästi miehitetään, mä sanon, voi hyvä Jumala, siis meidän keskuudessamme on vielä valvovaa kansaa. Koska tämä profetia, mikä sanoo, niin Suomi miehitetään verettömästi, mutta Ruotsi ja Norja tulee vuodattamaan valtavasti verta. Eli ilmeisesti siellä tilanne on vielä huonompi. En tiedä, mutta mennään seuraavaan asiaan. Kyllä meillä asia riittää tässä. Miten sä näet yleensä profeetallisen tulevaisuuden? Sä itse olet toiminut profetian välittäjänä ja olet karismaattinen kristitty, joka tuntee profetian armolahjan. Sä luet Raamattua, jossa on 2/3 profetian sanaa. Miten sä tajuat lähitulevaisuuden profetian valossa? Juuri niin kuin profeetta itse. Siis mä en tarkoita, että mä olen itse profeetta, mutta mä luultavasti suhtaudun sillä tavalla, että kaikki se, mitä mä nyt näen, niin mä hoin itseni, voi hyvä Jumala, mä en haluaisi uskoa tätä. Mä en halua uskoa, niin kuin Johannes Kastaja, joka istui vankilassa vähän ennen pään putoamista, oli julistanut, hän se on, minä näin, hän on tämä, joka on tuleva minun jälkeeni, jonka kengän paulaa minä en ole arvollinen. Minä todistan, hän on Jumalan poika. Sitten hän lähettää omia apostoleita sinne, omia opetuslapsia kyselemään, oletko se sinä? Tämä on just tämä ristiriitaisuus, koska Johannes Kastaja tiesi, että kun Jeesus tulee, silloin totuus paljastetaan ja tuomiot alkavat. Messiaan tulemus on Raamatussa yhtä kuin tuomioiden tuleminen. Eli paradoksaalista kyllä, kun me puhumme Kristuksen toisesta tulemuksesta, meidän pitäisi liittää automaattisesti. Hänen toinen tulemuksensa on se, että tuomiot tulevat ylle. Ei hänen toisen tulemuksessa ole mitään muuta kuin, että hän tuomitsee ne, jotka ovat häntä uskoneet. Ja Kristuksen tulemus on hyvin lähellä. Ja sen takia uskovat panevat päänsä niin kuin pensaaseen, eivät halua kuunnella niin sanottuja tuomion profetioita. Ei tässä mitenkään erikoinen profeetta edes tarvitse olla. Jumalan sana todistaa, että Jeesus on aivan astumassa sisälle tähän yhteiskuntaan. Ja hän on tuleva tuomitsemaan vanhurskaudessaan. Niin mitä me tässä enää huudellaan rauha, rauha? Paavikin tulee tänne sanomaan rauha, rauha, kaikki hyvin. Ja Paavi itse sanoo, että juu, Eurooppa yhdistyy. Itse todistaa Raamatun sanoma, kun te näette ja kuulette tätä, kohta rytisee. Me eletään semmoista aikaa, että nyt pitäisi Joelin neuvoja noudattaa, repäistä sydän eikä vaatteita, paastota itkeä, jos Jumala vielä armahtaisi. Mutta ei tässä niin kuin tunnu olevan mitään. Tämä on menty siihen, että yhteiskunnasta ja seurakunnista profeetat ovat tyynyillä tukahdutettu. Siksi, että me elämme 1989 vuosilukua ja meillä on demokraattinen yhteiskunta, meillä on lainsäädäntö, jossa ei saa kivittää profeettoja. Ne tukahdetaan tyynyllä nyt. Meidän seurakuntamme, en puhu meidän seurakunta, jossa minä olen, koska en osaa sillä tavalla sanoa, puhun yleensä Kristuksen seurakunnista. Kristuksen seurakunnissa, jotka sanovat olevansa Kristuksen seurakuntia, ei siedetä profeettoja, jotka puhuvat kipeitä asioita. Mutta sellaisia profetioita kyllä saa tulla, että lapseni, lapseni, minä rakastan sinua.
minä rakastan sinua, älä ole tuskissasi, älä ole huolissasi. Mutta jos sieltä nousee yksikin profetia, joka sanoo, paimen, sinä eksytät lampaitasi. Paimen, sinä olet itse eksyksissä. Sinä kuljet vääryyden tietä. Niin johan vanhemmistoveljet kokoontuu ja oikein neuvoa antavat veljetkin ja sanoo, että tämä ei ole Jumalasta. Siihen kyllä reagoidaan. Eli siis kun korvasyyhyyn profetoidaan, että kaikki hyvin, rauha, se menee läpi, että hurisee. Mutta jos pikkasenkin korottaa äänensä, eikä tarvitse olla profeettakaan, vaan lukee Raamatusta, ettekö te näe, missä ajassa me elämme, niin eikö mitään. Jonoja pystyyn, sairaita paranee, kaikki on hyvä. Kyllä Jumala sitäkin työtä tekee, mutta en jaksa uskoa, että se olisi tämän hetken pääteema, koska Paavali, joka julisti totuutta, oli rasitettu jollakin sairauksella. Ja Paavali sanoi, minä 3 päivässä rukoilin, että Herra ottaisi pois tämän. Niin hän Herra sanoi, minun armossani on sinulle kyllin. Mä sanoisin, että tämä Suomen kansalle armo pitäisi olla kyllin, eikä mennä minnekään valtaviin. Siis tämä oli shokki, kun tänne kutsuttiin ulkomailta. Oikein sellaisia väkeviä amerikkalaisia supersaarnaajia. Oli pöyristyttävää nähdä, että suuret laumat suutelevat niiden puntteja ja kenkiä. Tämä on niin räikeätä epäjumalan palvelusta, vaan sen takia, että hänen kauttansa joku paranee. En mä ole tämmöistä nähnyt, että kuule, oikein käsiksi käydään parantajaan. Nimittäin kun apostoleiden keskussa tapahtui näitä ihmeitä, ne ihmeet lähtivät siitä, että siellä julistettiin totuutta. Ja kun sairaata parani, heidän keskuudessaan nousi Jumalan pelko. Eli näiden paranemisien ja julistuksen hedelmä syntyi Jumalan pelko. Mutta nyt meillä sairaat paranee ja tuntuu siitä, että Jumalan pelko kaikkoa kauemmas ja kauemmas ja kauemmas. Miten Jumalan pelko näkyy, että ei ole Jumalan pelko? Ei pidetä hänen sanastansa kiinni. Joten se, mitä pitäisi tulla, aivan kuin herätyksenä kristikuntaan, jos mä ymmärrän se oikein, Miki Klimenko, on se, että Jumalan kansan pitää saada sellainen sanaherätys. Löytää tie Jumalan sanaan ja oppia elämään sanassa ja sanasta ja mitottamaan itsensä ja tekemisensä ja menemisensä sananmukaisesti. No sanan pelko on yhtä kuin Jumalan pelko, koska Jumalan sana on Jumala. Joo. Alussa oli sana ja sana tuli lihaksi. Se on ihan sama, jos sinä pidät Jumalan sanaa mitättönä, että sanot, että sehän on pientä ja se on tulkinta-asia. Joo. Ei se ole tulkinta-asia. Se on ihan sama kuin sä sanoisit Jeesukselle päin kasvoja, että sä nyt Jeesus olet pikkasen erehtynyt. Ja kun Jumalan sana on niin kuin se on kirjoitettu. Se on niin kuin se on kirjoitettu. Sinä et voi sitä ymmärtää väärin. Vain vallan tavoittelijat vääntävät sanaa. Koska se, jolla on tulkinta, sillä on valta. Ja kansa juoksee sen perässä. Musta tuntuu, että Paavin kirkko ja katolinen kirkko, mitä tässä muutamia vuosia sitten on sanonut, ja ilmeisesti sinunkin kommentoimaan ja referoimaan, en tiedä, jostakin sen luin joka tapauksessa, kaduttaa, että annoimme kansalle Raamatun. Olisi sittenkin pitänyt vaan latinalla jatkaa. Nythän on ruvennut protestoimaan, kun on pikkasen ruvennut ymmärtämään. Tässähän se avain on. Papit saavat pidettyä valtansa sillä, että me tunnemme Jumalan ja me osaamme oikein tulkintaa. Ja kuitenkin kun sä katsot Raamattua, me lähestymme sitä päivää vääjäämättömästi, jolloin veli ei saa veljeltä edes tilkkasta öljyä. Tulee päivä, jolloin Jumala panee meidät kaikki tenttiin. Tunnemmeko me Jumalan sanaa? Siinä ei enää paimen voi ohjata lammasta, vaan veli veljeltä, sisar sisarelta pyytää, minulla ei ole öljyä. Ja toinen sana, ei sitä riitä minulta sulle. Eli siellä ei enää neuvoja anneta. Paimen ei johdata meitä lopulliseen Kristukseen, vaan tulee päivä, jolloin Jumala saattaa, että padot murtuvat ja näytetään, kenen talo on rakennettu hiekalle, kenen talo on rakennettu kalliolle. Nyt on korkea aika yksilö kristityn tentata itsensä. Tunteeko hän sanaa vai onko hän edelleenkin maitopulloa juova seurakuntalainen, joka tyytyy kaikkeen, mitä pöntöstä sanotaan? Näin puhuu Viktor Klimenko. Väkevää, tekisi mielen sanoa, Jeremiaadia, Jeremian hengessä tulevaa herätyssanomaa kristityillä. Muutaman viimeisen minuutin aikana ennen kuin tämä ohjelma loppuu, Viki Klimenko, mitä sinä sanoisit sellaiselle ihmiselle, joka on kuunnellut tätä ohjelmaa, joka näkee vierestä kristittyjen elämää ja ala-arvoisuuttakin tänä päivänä, joka etsii kuitenkin totuutta, puhtautta, voimaa, joka muuttaisi elämän, tekisi jotakin parempaa, jotakin jalompaa. Mitä sinä sanot tämmöiselle ihmiselle, kun sulla on
elämänsä lyhyimmän saarnan aika jäljellä. Pari minuuttia vastaukseen. Tietysti tässä vaiheessa ei ole Raamatun valossa, ainakaan mä en ole nähnyt mitään muuta tietä kuin, että nyt pitäisi nousta rohkeasti niitä, jotka Jumala on asettanut tehtävään ja nuhdella kansaa. Se pitää lähteä nuhtelusta. Jos kansa ei kestä nuhtelua, ei siitä ole enää mitään tehtävissä. Mutta miten ihminen löytää Jeesuksen? Miten kansan keskellä nuhdeltu ihminen löytää Jeesuksen? Onko sulla lyhyttä vastausta? No, Raamattu sanoo, palaa ja ensi rakkauteen. Kun mä etsin Jeesusta ja mä katselin Helsingin Sanomista, mihin kokoukseen menisin, se valtava kirjo, mikä oli ilmoituksissa, herätti musta heti epäilystä, ovatkohan ne kaikki uskossa ja miten niitä noin paljon on. Sitten mä kiersin ympäri ja haistelin, kuka heistä on oikeassa. Ja mistä tämä johtuu? Se johtuu siitä, että herätys tulee Jumalalta. Jos ihmisellä on tullut todellinen Pyhän Hengen herätys, hän ei eksy. Häntä ei voida eksyttää. Ja tähän samaan periaatteeseen, ei periaatteeseen, vaan tähän samaan Pyhän Hengen johdatukseen mä yrittäisin ihmisiä. Kuunnelkaa, mitä Jumala sanoo. Kuunnelkaa, mitä sana sanoo. Palatkaa sanan alkuperäiseen muotoon. Palauttakaa Jumalan sana selittämättömään asuun. Ei selitettyyn painokseen, vaan selittämättömään. Se on niin kuin se on kirjoitettu. Ja jos se sana ei sinuun tehoa niin, että sinun elämäsi muuttuu, olet kadotuksen tiellä. Ei sillä ole. Tehkää parannuksen soveliaita hedelmiä. Kyllä moni ihminen huutaa, Herra, Herra, anna anteeksi, armahda minulle. Se on semmoinen ihan huulilta tuleva sana, armahdetaan. Mutta Raamattu sanoo, joka ei hylkää syntiänsä, ei sitä hänelle anteeksi anneta. Tämä täytyisi muistaa. Vain niille, jotka pyytää anteeksi ja hylkää syntinsä ja luopuu siitä kulkemasta. Tämä on nimittäin, joku luulee, että tämä on aika tiukkaa, että pitää antaa 77 kertaa. No jätettäkö se sitten Jumalan ratkaisuksi. Mutta mä en pysty siihen sanomaan mitään muuta kuin, että jotenkin tuntuu ihan paradoksaalisen hullulta tänä päivänä, että ihmiset huutaa aina vaan anteeksi, eikä niillä ole tullut mielenkään luopua siitä synnistä, mitä ne jatkuvasti tekee. Ja väitetään vaan, että armo on niin valtava. Se on valtava. Katsotaan sitten, mitä tapahtuu, kun ei luovu synneistään. Olisi tässä paljon muutakin. Mä olisin halunnut ihan henkilökohtaisesti sinua nuhdella monista asioista. Mä oon seurannut sinua ja seurannut myöskin teidän, enhän mä kuulijoita yksistään halua nuhdella. Ja tämäkin saattaa olla väärä paikka nuhdella sinua näin julkisesti, mutta sanon näin julkisesti, että monista asioista haluan nuhdella sinua ja keskustella sinun kanssasi, mutta tuskinpa enää tässä ohjelmassa. Ja ettei kukaan nyt luule, että mä vaan yhteen suuntaan nuhtelen. Toki. Minä olen huolissaan koko kristikansasta ja sanon helluntain kansallekin, älkää nyt tutisko, että mulla on helluntain kansaa kohtaan mitään erikoista. Mulla on semmoinen näkemys, että helluntain kansan joukossa nyt vielä jonkin verran suolaa pitäisi löytyä. Ei se ole mitenkään erikoisesti tätä herätysliikettä kohtaan. Tämmöinen mun voimakas reaktio ja miksi mä oikeastaan olen tämän asian takana on se, että mulla on yhtä äkkiä tullut voimakas seurakuntanäky. Seurakuntanäky ja nimenomaan paikallisseurakunta. Se on ainoa raamatullinen näkemys. Ja siellä pitäisi nämä asiat ratkaista ja siellä pitäisi asioita puida. Jos ei seurakunnassa asioita pystytä selvittämään, niin sitten ei niitä selvitetä missään. Joten haluaisin, että paikallisseurakunnan vanhemmistoveljet jämäköityisivät, niin kuin sanotaan, ottaisivat vastuun, eivätkä luovuttaisi asioiden hoitoa ulkopuolelle. Ja jos joku haluaa tietää, mikä minua helluntai-seurakunnassa järkyttää, on sen kollektiivisoituminen. Valta on valumassa seurakunnista yhdistyksille. Ja mulla on sellainen näkemys, että meidän helluntai-seurakuntamme selvästi valmistautuu muuttumaan kirkkokunnaksi. Heitän tähän minun näkemykseni. Tämä neuvottelu kirkon kanssa on ollut aika järisyttävä, mutta nyt kun siitä on annettu julkilausumia, mä en voinut tajuta tässä rahan ahneessa yhteiskunnassa, että kirkko sanoi, että me olemme valmiit antamaan kirkollisverosta sen osan teille, mitä teidän jäsenmääränne on.
No tämähän on selvä syötti. Saadakseen sieltä kirkollisveroa meidän on muututtava jonkinlaiseksi yhteisorganisaatioksi, jolle voidaan luovuttaa. Nyt on nämä rahavarat. Houkutus on niin valtava. Sitä paitsi kun siellä on niin sanottua, mitä mä huomasin siinä artikkelissa, siinä on selvästi sanottu, että muun muassa kirkko on valmis luovuttamaan firmojen rahoja, koska mulla on aivan järjenvastaista, firmat maksavat kirkollisveroa. Siis firma ei ole minkään seurakunnan, siis mikään seurakunta ei voi saada, vaan helluntai täytyy olla organisaatio, kirkko, joka saa näitä varoja. Ja nyt mä näen, että meidän veljet hyväkin tarkoittaa on ajamassa meitä kirkkokunnaksi. Ja tätä minä tulen vastustamaan. Näin sanoi Viktor Klimenko, aivan varmasti profeetta ääni Suomen kristikunnassa. Kiitos Viki, että olet ollut kanssamme tässä ohjelmassa. Jämäkkä sanonta, mutta olen valmis peruuttamaan ja pyytämään anteeksi kaiken, minkä virheen olen tehnyt. Tämänkin sanoi Viktor Klimenko. Ja tämän ohjelman lopussa toki meidän täytyy vielä ennättää kuulla Vikiä myöskin laulajana. Ja hänen itsensä valitsema laulu lopettaa tämän tunnin teidän kanssanne, hyvät kuuntelijat. Halleluja, Jeesus saapuu.